Tervetuloa Resident Evil 7 pariin. No. Kuulokkeiden johto irti ja aletaan pelaamaan. Mä tässä pelasin hetki aikaa. Mä en tehnyt mitään eteenpäin. Täällä on vaan isukki vähän riahumassa. Hyvä, sä et oo teleportannut tänne. Nyt ovi auki, niin kuin olis jo. Mitä se on lukee? Oh my god. Mennään tänne niinku viimeksi lupaa sinne. Skorpion joven. Oh my god. What? Onks mä ollut täällä? What? Eiks mä oon täällä ollu? Mitä järkeä nyt tossa oli? Mä oon ollut täällä jo. Nyt siis ei sitä pääse kiertämään. Mä en sitä. Älä tuu. Tää ette osaa käyttää ovia. Eikä sä osaa käyttää ovea? Onks sä siellä? Ei, kun sä ribuloit lattialla. On tos shotgun. Mut miten sä oon shotgun? Mut taas jos mä menen tänne. Mitä mulla on shotgun? Jo tonne. Ois shotguni, mut mä en halua. Ui! Mitä? Nyt sä oot! Mikä vitsi tää velo säki on? Älä nyt kato inventori. Sulje se ovi. Don't kill me. Don't kill me, daddy! En kyllä returttaa maailmenua. Et... Kuinka pitkään mä joudun nuo aloittaa? Ahanpit. Immortal. Check all the weapon just to... Quitter. Toi ja toi. Just now I'm quick. Herb. Equit. Näet mistä filistä tai näitä. Herra, kun se on ihmistä. Five. Shotgun. No, tiedän, että shotgun tekee hyvä. Oh, door. Chris, ei oo close. Open door. Aijan mä pystyn painamaan kuuntua. Kiitos. Mä voin mihinkään, mä käyn täällä.
koska mä huomasin, että täällä oli niin kuin tämmöinen kaapipinkki. Tää ei huomannut, että käytetään. Tää on mitään muuttoa suhteen. Käynyt kuulua. No, ei. Mikä se on? Voit se käynyt kuulua. Pörstää. Heppoisi! Miks sä näe mua? Ei ottaa pistolit feissiin eikä kuolea vielä puukosta. Miks mä suljetan? Hän on sulla munille. Hän on mahalitsi rikkeitä. Nyt se on vihainen! Jatkis nopeasti. Nyt. Onneks tää ei ole? Ei tätä ole. Pistä sä kiinni ääliä. Kiitos. Mä oon ihan varma, että nyt tarvitsee mennä itse asioita tänne, koska... Mitä on tää? Haluan päästä. No just tuli doistua, se on kyllä aika häkkiä sitten. Mikä ovi tämä? Tämä on tää. Tuonne matohuoneeseen. Tuolla on toinen. Mut vähän tuntuu siltä, että mun on ihan pakko lähteä sinne. Mut tiedän, että isi jossain vähän. Mutta kuinka hyvä tää puukko on itse limonaatti. No mä en edes muistasin, miten sinne yle... kellariin pääsee. Minä laitan videon. Biljardia. Sain neljä. Voi... Mitä? Ei! Juokse it! Mennä! Juokse it! Iton! Mennä sinne nyt, et pidä muuta välissä muuta! Mennä! Nyt jos sulla on näin pitkä käsi etetä, mutta täällä. Jos sä pääsee tänne huoneeseen, niin on kyllä aika häkkeri. Saaks? Peura! Tää peurapa. No mistä? Tänne olisi päässyt helpommin. Oikeesti ketä ribuloi näin paljon jonne? Mutta tuota ei kannattaa olla... Katsos, jos noin ribuminen käydä normaalisti enemmän. Äijä tökkii mua!
ammus. Älä syö mua! Ai! Puukopukkeet päälle jää. Ehkä mä vaan juoksen tän kellarin läpi. No niin varmaan, että kohta joku ottaa. Oi jos! Ei oo muut kattu! Voi helvetti. Mä skippaan sen verran, että mä pääsen tonne. Wow. Nyt me saatan ehkä olla valmis. Mulla on 18 ammusta vaan silti. Ai niin, niistä laatikoista saa niitä ammuksia lisää, että kannattaa olla erikko. 18 ammusta ja 4 fluidea. Voi. Älä tuu mun perässä, please. Avaa se ovi. Sitten pistät sen oven kiinni. Pistät sen oven kiinni. Kiitos. Mä toivon, että se ei osaa tulla skorpioon vasta. Tulee tuon lukittu. Eka asia, mitä tehdään, on se, että mä menen tänne. Ovi kiinni ja mennään ulos. Let's look at other side. Like my boy. Onks tää lappulippu? Gunpowder. Niin ja tietysti mä jätin ne fluidit sinne yläkertaan. Jos mä suuttaudun. Saa. Sain kaapi auki ja kaapissa ei ollut. Mitäs siinä? Lukas. Flap flap flap. Tria. No just jo. Onks tässä äsken? Vois vaan kertoa, et... Damn. Voisko kertoa, että miten tää tii? Täs on käsi. No, käsi ei voi. Lora. Trivis. Mitäs mä kerrotan tosta mun tyhmästä lukaksesta? No täällä ei oo mitään hyödyllistä. Näissä sit jotain. Tuossa on toi ripuliorkki. Jassa mä en tunnu aika. Roskiksessa ei oo mitään. It's locked. Se, että
No koita kaikkea. Lör. It's locked. Mitä? Käsi. Poiru hemmettä. Onks tää ribuli takaa mikä on? No eipä tietenkään. Ehkä missä mä olen? Workshop. Sinne ei pääse, koska locker from other side. Ei. Karttaa! Tuo talo. Boiler room. Mä menen tänne. Mä oikeesti menen tänne. It's unlocked. Olko nyt joku, jollain on päähäkirja? Ai jaa, no sen tässä oli terältä. What? Äsken kun mä juoksin mun... En mä haluu. Tää tulee niin vastaan joku ääni. Mä ammuin sua! Oi pers... Ottakaa. Nyt tajusin. Tää oikeastaan... Mikäköhän tää skorpionia vain käy? Mikäköhän tässä näin on? Broken shotgun. Broken. Yes, ammua. Mitä se on? Jotain... Mikke? Margarita tekohampo. Mitä tuo? Living room. Ovikin. Mr. Spike. Se on taas joku alus. Shotgun shells. Hyvä kun mä en pysty käyttää koko shotgunia. Pysyks mä yhdistää sitä? Mä pystytkö yhdistää sitä? Mä pystyn tästä roskilla. Mä pystyn vaan tuijottaa kaksi piippus hauri. Onko mulla nyt tabletteja? Käännä fluidia, kiitos peli. Nyt me saadaan shotguni. Hetkellä, toimisiko tää siinä muuten jos? Mä otan sen, jos mä pistän sen pot... Jos mä otan sen potsan kädessä shotgun. Juokse! Musta tuntuu, että tää saattaa ehkä toimia. Otetaan tää tän kädestä. Tää shotgun toimii.
Jos mä otan ne. Tää on tää toinen vasotkeli. Jos mä pistän Broken Shotgunin puolella pistää tohon siis. No niin, nyt meillä on shotguni. Mitä sä oot toi? Eli nyt mä voin ottaa täältä ihan boil. Eli mun shotgun-shellit on tossa. Onko kaksi canfluidia? Nyt mulla on kolme. Ja tää on yks ton laatikkoon takas. Noin. Tää Xbox on vai... Tai ei Xbox, vaan tää ohjelma. Nyt meillä on shotgun. Paljon meillä on nyt tätä. Ihan mukava. Nyt on lääkettä. Eli näillä mennään sinne kellariin.